Pyhä olet sinä, Herra Jumala, kaiken luoja ja ylläpitäjä. Avaa silmämme sinun läsnäoloosi. Avaa sydämemme sinun rakkauteesi. Isä, Poika ja Pyhä Henki. Psalmien kirjasta. Minä kuuntelen, mitä Herra Jumala minulle puhuu. Hän lupaa rauhaa kansalleen ja pyhilleen ja niille, jotka avaavat sydämensä hänelle. Herra Jeesus Kristus, tämä maailma on täynnä teitä, joita pitkin me harhailemme. Kuinka voisimme raivata tietä sinulle, joka itse olet tie? Herra, auta meitä kiinnittymään sinuun ja säteilemään ympärillemme rauhaasi. Johanneksen evankeliumista. Seuraavana päivänä Johannes oli samassa paikassa, ja hänellä oli kaksi opetuslasta seurassaan. Jeesus kulki siitä ohi, ja osoittaen häntä, Johannes sanoi, "Katsokaa, Jumalan karitsa." Kun opetuslapset kuulivat hänen sanansa, he lähtivät seuraamaan Jeesusta. Olkoon Kristus kanssasi. Hän on vastaus kaipaukseesi, rauha levottomuuteesi ja valo pimeyteesi, kun kuljet kohti joulua. Siunatkoon sinua kaikkivaltias Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki.